Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Kauan odotettu kanalinnun metäisyyskausi on taas lähtenyt käyntiin. Tätä aamua startataan tämmöisellä isommalla suoaukealla. Tuossa taustalla näkyy tuommoisia keloja ja ne on niitä odotettuja teereistumapuita, mihin oletetaan lintuja tänä aamuna tuleva. Kello on semmoista 6 maetta tällä hetkellä ja tämmöinen sopiva usva aamu on tässä. Pikkuinen tuuli, mutta ei vielä haittaavasti tuultakaan ole. Ruvetaan virittelemään seuraavaksi kamoverkkoja tuohon ja odottelemaan, että molelta ne teeret saapuu paikalle. Ensimmäiset teeret alkoi suhauttelemaan tuolla vähän matkan päässä, niin ruvetaan vastailemaan ja katsotaan tuleeko niitä lähemmäksi. No niin, aamu alkaa olla ohite ja semmonen kymmenkunta teertä nähtiin kaiken kaikkiaan ja yksi tilanne saatiin, mistä päästiin kokeilemaan ja semmonen 50-100 metriä oli teeri lentänyt istumapuusta ja sitten se löytyi ja eikö siinä, pidetään tämä video lyhyenä ja jos haluat näitä teeripätkiä lisää, niin panhan peukko ylöspäin, niin yritetään tehdä ja ei siinä. Kiitos kun katsot videon ja
katsotaan jatkossa. Ei muuta kuin morjes.